Tämä on testivideo, mä pelaan Agar.io ja odotappa kun mä pelaan. Pui. Ei! Älä tule mun perään! No, varmaan tiedätte mun nimen, mä oon DSRP, oon tehnyt aika vähän videoita. Mä yritän tehdä nyt enemmän videoita, kun tämä toimii nytten, vaan katsotaan kun mulla on vielä koulua ja kaikkea silloin. Voi jumpeen pelaamaan ja vähän. Tämä oli varmaan tässä.